Kirkkiksen klinikka. Tervetuloa kuulolle. Tämä on Kirkkiksen klinikka-niminen podcast-lähetys ja äänessä on Kangasalan kirkkoherra Seppo Jarva. Saatat ihmetellä, miksi tällaista podcastia tehdään. Olemme jo joidenkin vuosien ajan seurakunnassa miettineet sitä, miten voisimme saavuttaa ehkä uusia Seuraajajoukkoja, miten voisimme tavoittaa sellaisia henkilöitä, joille Kangasalan seurakunta ja sen toiminta ovat vähän vieraampia. Päätimme yrittää somen kautta. Olemme ottaneet käyttöön erilaisia somekanavia, joista tämä podcast on nyt sitten yksi esimerkki. Jos olet kuulolla ensimmäistä kertaa, on hienoa, että olet löytänyt tiesi kuuntelemaan tätä lähetystä. Kenties löydät sen sattumalta, tai kenties joku on vähän vinkannut sinulle, että tällaistakin ohjelmaa on tarjolla. Olen iloinen sinusta, jos kuuntelet tätä ensimmäistä kertaa. Mutta vielä iloisen itse asiassa olen sinusta, joka kuuntelet tätä ehkä jo aiempien kuuntelukokemusten perusteella. Se on ehkä paras palauta, mitä voisin saada. Nimittäin se, että ensimmäisten lähetysten jälkeen haluat jatkaa kuuntelijana. Tämä ohjelma rakentuu hyvin pitkälle Facebookin kautta saamieni kysymysten ja niiden synnyttämien ajatusten varaan. Tämä Ohjelman luonne on toimia sanan mukaisesti klinikkana, sellaisena ensihoitopaikkana, jossa hieman raapaistaan erilaisten kysymysten kokonaisuutta. Vastaukset jäävät pakostakin melko pintapuoliseksi. Ja jos jokin kysymys jää sinua mietityttämään tai haluat kuulla lisää, niin toivon, että jatkossa seuraava syvempi ajatuksen jakaminen tapahtuu kasvotusten sinun ja jonkun luotettavan kristityn välillä. Jo ihan ensimmäisessä lähetyksessä koitin kuvailla paikkaa, jossa tätä lähetystä teen. Tämä on bändikämppä, vähän valjut seinät, hyvin nuhruiden lattia, sipsejä täynnä oleva kori, roskakori ja niin edelleen. Ajattelin, että kun ihan ekalla kerralla vähän huomautin tästä, niin jotain täällä olisi tapahtunut, mutta näyttää siltä, että se pieni vihjeeni on kaikunut kuuroille korville. Mutta itse asiassa, kun täällä on nyt muutaman kerran vierailut, niin tämä kämppä alkaa tuntua jo aika kotoisalta ja mukavalta. Oliko ennen muna vai kana? Tämän tyyppiset loogisesti hieman vaikeat kysymyksen asettelut ja voisi sanoa tällaiset vaikeat pohdinnat ovat aina askarruttaneet ihmistä. Näihin kysymyksiin sisältyvät loogiset ristiriidat ovat houkuttelevia pohdinnan aiheita, mutta useinkaan varsinaiseen kysymykseen ei löydetä vastausta tai ainakaan sitä ei helposti keksi. Kysymyksessä, joita minulle lähetettiin, oli muutamia tämänkaltaisia. Ensimmäinen kysymys oli vaikkapa tällainen, että voiko Jumala luoda niin suuren kiven, että hän ei voi sitä itse siirtää. Tämä on loogisesti vaikea kysymys, mutta ainakin itselleni vastaus tähän kysymykseen on kohtuu helppo. Sillä ajattelen näin, että Jumala voi tai voisi toki luoda tuollaisen kiven. Mutta heti herää mieleni kysymys, että miksi hän sen tekisi. Sillä kun Raamatussa puhutaan Jumalan luomisesta, siitä että Jumala teki erilaisia asioita ja lopuksi ihmisen, niin hän kaikkea luomaansa katsoessaan totesi, että se oli hyvää. Minun on vähän vaikeaa nähdä sellaista tilannetta tai syytä, miksi Jumala loisi sellaisen kiven, jota hän ei voi itse siirtää, mitä hyvää tuollaisessa luomisteossa olisi. Siksi vastaan, että Jumala voisi, mutta ei tee sitä sen tähden, että noin suuren kiven luomisesta ei todennäköisesti seuraisi muulle luomakunnalle mitään hyvää. Toinen vähän samantapainen kysymys vaatii jo hiukan enemmän pohdintaa. Kysymys kuului näin, että kumpi voittaisi painissa, Jeesus vai Joosef? Nyt saattaisi olla kiusaus vastata ja ajatella samalla tavalla kuin ajattelin ja olisin vastannut tähän kysymykseen nuoruudessani. Kun tuolloin pohdittiin melkein mitä tahansa asiaa saatettiin sanoa, vastaus on Jeesus, mutta mikä onkaan kysymys. Omassa nuoruudessani ja vahvassa uskossani, Jeesus oli vastaus kaikkiin maailman kysymyksiin. Siksi olisi jotenkin hyvin helppoa vastata tuohon kysymykseen, että toki Jeesus olisi painin voittaja. Mutta kun pohdin tätä kysymystä vähän enemmän, niin joudun kuitenkin miettimään vaikkapa sitä, minkä ikäisestä Jeesuksesta mahdetaan puhua. Joudun myös pohtimaan sitä, tunsiko Jeesus jo ihan pienenä lapsena tai nuorena oman jumalallisuutensa ja siitä seuraavat suuret voimansa. Sillä jos Jeesus tunsi vaikka jo kaksi vuotiaana omat jumalalliset voimansa, niin luulenpa, että edes tuhannella Joosefilla ei olisi ollut mitään mahdollisuuksia painia Jeesusta vastaan. Joosef olisi siis selätetty välittömästi. Mutta oli miten oli. Pienenä lapsena Jeesus olisi varmasti voittanut, sillä Joosef olisi kunnon isän tavoin, niin luulen, hävinnyt tahallaan ja olisi antanut pojan loistatella ja paistatella hetken supersankarin roolissa. Jos taas tuo painiottelu olisi käyty myöhemmällä iällä, oikeasti mies miestä vastaan, niin Joosefilla olisi ollut puolellaan voima ja kokemus, Jeesuksella puolestaan nuoruus ja voittamisen tahto. Ehkä avistatkin näistä kahdesta ensimmäistä kysymyksestä, että pohdiskelen tänään hieman omaa suhdettani raamattuun. Jos raamattu on sinulle vieras aihe, niin Älä silti heti sulje tätä lähetystä. Haluaisin, että kuuntelisit hetken ja tulisit vaikka joskus juttelemaan kanssani siitä, synnyttivätkö nämä pohdintani sinussa jotain ajatuksia. Me jokainen tiedetään se, että jokin yksittäinen tilanne elämässä voi tulla sillä tavalla tärkeäksi ja merkittäväksi, että se jättää jälkeensä ihmisen elämään ihan sen viimeisiin vuosiin saakka. Kun ajattelen omaa suhdettani raamattuun, niin minulla oli tällainen hetki vuosia sitten. Olin tuolloin kirkolliskokouksen pappisjäsen, ja kirkolliskokouksessa oli samaan aikaan käsittelyssä kaksi hyvin erilaista lakialoitetta. Toisessa lakialoitteessa pyydettiin säätämään ja laatimaan samaa sukupuolta olevien henkilöiden rukoushetki kaava ja mahdollisesti myös vihkitoimituksen kaava. Toisessa lakiehdotuksessa puolestaan esitettiin laadittavaksi laki – joka estäisi samaa sukupuolta olevan henkilön kanssa parisuhteessa elävän työntekijän toimimisen kirkon tehtävissä. Nämä kaksi lakialoitta tuntuvat täysin päinvastaisilta. He tuntuvat aivan kuin syövän toinen toisensa. Itselleni ei suinkaan ollut ihmeettyksen aihe se, että tällaisia erilaisia lakialoitteita tehtiin. Itseäni ihmetytti ennen kaikkea se, että näitä näennäisesti hyvin päinvastaisia lakialoitteita perusteltiin osin samoilla raamatun kohdilla. Kun sitten erään istunnon jälkeen menin juttelemaan erään kirkolliskokous, toisen kirkolliskokousedustajan kanssa – Sanoin hänelle, että tässä taitaa kuulella kysymys nyt raamatun tulkinnasta. Ja silloin tuo henkilö sanoi sellaiset sanat, jotka jäivät mieleeni ja jota olen pohdiskellut vuosien ajan. Hän sanoi, että raamattua ei tarvitse tulkita. Siellä sanotaan hyvin selvästi se, mikä on totta. Raamattua ei tarvitse tulkita, sillä siellä sanotaan hyvin selvästi se, mikä on totta. Olen tuon keskustelukumppanini kanssa osittain samaa ja osittain eri mieltä. Samaa mieltä olen siinä, että Raamatussa välitetään meille tieto Jumalasta ja pelastuksesta. Raamatussa välitetään meille tieto oikeasta ja väärästä valheesta ja totuudesta. Raamattu on tässä mielessä tosi iso kirja. Olen kuitenkin tuon kyseisen keskustelukumppanini kanssa hieman eri mieltä raamatun tulkitsemisesta. Samaa mieltä olen siitä, että raamattua ei tarvitse tulkita. Mutta omassa mielessäni tuo ajatus muuttuu muotoon, raamattua täytyy tulkita. Sitä täytyy uskaltaa tulkita. Ajattelen, että raamatussa meille ihmisille ilmoitetaan totuus, ja tuo totuus on Jumala. Mutta me ihmiset emme koskaan opi ymmärtämään Jumalan olemusta tai suuruutta sellaisena kuin mitä Jumala todellisuudessa on. Me joudumme puhumaan Jumalasta ja hänen työstään aina likiarvojen avulla. Koska ihmisen sanat ja ajatukset ovat aina inhimillisiä kuvauksia Jumalasta, ne jäävät aina puutteellisiksi ja vajavaiseksi. Kun me sanomme jotakin Jumalasta ja Jeesuksesta, on pakko myöntää, että aina jää enemmän sanomatta, aina jää enemmän salaisuudeksi. Tämä on inhimillisen ihmisen paikka Jumalan edessä. Kun me puhumme raamatun tulkinnasta, on kyse ihmisen asenteesta raamattuun. Ja mehän voimme suhtautua tuohon kirjaan kahdella ääri tavalla. Me voimme ajatella, että me raamattua lukiessamme tiedämme Jumalasta kaiken. Tai me voimme ajatella, että luemme miten kauan tahansa, me emme ymmärrä Jumalasta juuri mitään. Jos ajattelemme niin, että tiedämme Jumalasta kaiken, silloin luulen, että me ihmiset liioittelemme kykyämme ymmärtää Jumalaa. Ja toisaalta, jos sanomme, että emme tiedä hänestä mitään, silloin me vähättelemme Jumalaa, koska hän on kuitenkin halunnut ilmoittaa itsensä luomalleen ihmiselle. Kumpikin näistä ääripäistä on perinteiselle kristillisyydelle vieras ajatustapa. Terve suhtautuminen raamattuun, se löytyy jostakin näiden kahden ääripään välillä. Hups. Nyt sammui valot. Pikku tauko menen sytyttämään valot, että en ihan, että näin, näin puhua teille. Hetki vaan. No niin, valkeus tuli ja Jumala näki, että se oli hyvä. Joskus meistä tuntuu, että Raamatun tulkintakysymykset ovat kirkon ja seurakunnan suurin ongelma. Ovathan ne ongelmia? Ne ovat ongelmia, joilla on oma merkityksensä. Mutta siltikin ajattelen, että tämän ajan suurin ongelma taitaa olla se, miten me ylipäänsä saamme ihmiset lukemaan raamattua. Kun olen tätä mietiskellyt, miksi itse haluan rukea raamattua, olen löytänyt siihen ainakin kolme syytä. Ensimmäinen syy on se, että koen raamatun oleman syvä sukellus vuosisatojen takaiseen kieleen ja kulttuuriin. Ajattelen, että raamattua kannattaa lukea jo siksi, että se on hieno kirjallinen teos. Hieno teos, jossa näkyy sen syntyajan Jälki sen syntyajan leima. Se tekee tutuksi jotakin sellaista, joka on ollut ihmisten todellisuutta noin 2000 vuotta, 2000 vuotta sitten. Toiseksi raamattua kannattaa lukea senkin takia, että se on aivan kuin sukellus eurooppalaisen kulttuurin juurille. Euroopassa syntynyttä taidetta, kirjallisuutta. Tai lainsäädäntöä ei voi täysin ymmärtää tutustumatta myöskin raamattuun ja sen kertomuksiin. Ja sitten on se kolmas syy, se, että raamattu on kirja, jossa kuvataan ihmisen asemaa ja paikkaa suhteessa lähimmäiseen luontoon ja Jumalaan. Raamattu on kristillisen uskomme peruskirja joka välittää pelastavan sanoman kaikkien aikojen, myös tämän ajan ihmisille. Meidän kristittyjen, voisiko sanoa semmoinen pieni puute raamattu keskustelussa on ehkä ollut se, että me olemme korostaneet hyvin voimakkaasti tuota kolmatta kohtaa. Sitä, että raamattu on kirja, jossa Jumala ilmoittaa itsensä ja kertoo meille tien pelastuksiin. Se on ihan oikea painotus. Mutta kyllä tänä päivänä joudun kysymään sitä, pitäisikö meidän myös rohkeammin korostaa näitä kahta ensimmäistä näkökulmaa, jotta ylipäänsä saisimme raamatun nykyään ihmisen käteen. Uskallan sanoa näin, koska uskon, että raamatun sana vaikuttaa aina, kun joku sitä lukee. Raamattuun liittyen minulle esitettiin muitakin kysymyksiä. Kysyttiin vaikkapa, että oletko lukenut Raamatun kannesta kanteen? Olen Raamatun lukemisessa todella huono esimerkki. Olen aloittanut useita kertoja Raamatun läpi lukemisen. Olen aloittanut sen eri puolta Raamattua. Ja yhtä monta kertaa, kun olen aloittanut, jossakin kohtaa olen joutunut lopettamaan. Mutta silti uskallan vastata, että vuosien mittaan olen kyllä lukenut raamatun kannesta kanteen. Samalla kun totean tämän, niin on tärkeää sanoa se, että tärkeintä ei ole se, miten paljon on lukenut, vaan se, mitä lukeminen on saanut aikaan. Apostolien teossa on kertomus siitä etiopialaista pyhiin vaeltajista, jolta kysyttiin, ymmärrätkö mitä luet? Vaikka olenkin itse hyvin huono esimerkki raamatun lukijasta, en vähättele erilaisten raamatun lukuoppaiden merkitystä. Päinvastoin, ne ovat usein hyvin, erittäin hyviä apukeinoja koska ne estävät meitä keskittymistä vain omiin mielikohtiimme, ne auttavat laajentamaan kokonaiskuvaamme raamatusta. On helppoa kääntää raamattu auki aina samasta kohdasta, lukea sitä omaa mieli jaettaan mielikohtaansa. Paljon vaikeampaa on kääntää esiin aivan ennen aukaisematon aukeama ja avoimena Jumalan puhuttelulle kysyä, mitä haluat tänään minulle näiden sivujen näiden sanojen kautta kertoa omien sellaisten rakkaiden kohtien lukeminen on helppoa ja kivaa minulta kysyttiinkin raamattuun liittyen että mikä on minulle itselleni tärkein raamatun kohta ja miksi tällaisia kysymyksiä on monia tai tällaisia raamatun kohtia. Mutta ehkä kaikkein merkittävin on kuitenkin Luukkaan evankeliumin 15. luvussa oleva tuhlaajapoika kertomus. Sehän on se kertomus, jossa kerrotaan siitä, miten nuori poika menee isänsä luo ja pyytää osansa omaisuudesta. Hän pyytää siis ennakkoperintöä, sitten raamatussa kerrotaan, että poika lähtee kulkemaan omia teitään, kuluttaa rahansa ja varansa, eläin sellaista mukavaa elämää. Mutta viimein hän päätyy sitten ehkä alhaisimpaan tehtävään, mitä voi kuvitella tuon ajan ihmiselle. Hän joutui sikopaimenen tehtävään. Ja siellä sikoja paimentaessaan tuon nuoren miehen mieleen tulee ajatus siitä, että siellä isän kodissa oli hyvä olla, voisiko sinne palata. Tuo Tuhla ja poika kertomus on minulle sen tähden tärkeä ja hieno, että se puhuu armosta, Jumalan rakkaudesta ihmistä kohtaan monipuolisesti ja rikkaasti. Tuo armo, rakkaus syntistä ihmistä kohtaan, se näkyy ensinnäkin tietysti siinä, miten Luukas kertoo isän odottavan. Hän oikein istuu ikkunan ääressä, tähyilee tielle ja odottaa, että poika palaisi takaisin. Isä odottaa ja on valmis ottamaan pojan takaisin, mikäli hän on valmis palaamaan kotiinsa. Mutta tuo rakkaus ja Jumalan armo, se näkyy hyvin myös siinä, tapahtumassa, kun poika siellä sikoja paimentaessaan yhtäkkiä oivaltaa ja muistaa, että isän kodissa oli sittenkin hyvä olla. Poika miettii omaa elämäänsä ja omaa käyttäytymistään ja tulee siihen tulokseen, että hän ei voi palata kotiin ajatellen, että isä ottaa hänet uudelleen lapsekseen. Hän ajattelee, jospa pääsin vaikka palkkalaiseksi tekemään työtä, ruokaa ja asuntoa vastaan. Mutta sitten tärkeä kohta tuossa kertomuksessa on se, miten se puhuu armosta ja rakkaudesta siinä kohtaa, kun poika pyytää isältä osansa omaisuudesta. Tuo pyyntö oli aivan ennen näkemätön ja sellainen, jota ei kukaan juutalainen poika olisi oikeasti voinut tai saanut tehdä. Isä suostuu pojan pyyntöön. Mutta luulen, että isällä ei tuota pyyntöön suostuessaan kuitenkaan ollut minkäänlaista harhaluuloa siitä, mitä tulisi tapahtumaan. Isä ei varmastikaan ajatellut, että ilomielin annan pojalleni nyt tämän, nämä rahat ja tämän vaurauden, sillä tiedän, että hän tulee omillaan toimeen tämän jälkeen ja hän pystyy kasvattamaan omaisuuden määrää. Kyllä isä tunsi oman poikansa. Hän tiesi hyvin selvästi, mitä tulee tapahtumaan. Hän tiesi, että poika tulisi tuhlaamaan kaiken. Ja siitä huolimatta isä antoi Pojalle hänen pyytämänsä rahat antoi pojan mennä. Rakkaus ja armo tulee näkyviin siinä, että isä ei pakottanut poikaa, vaan hän antoi pojalle vapauden etsiä omaa tietään. Aika upea raamatun kohta. Monta sellaista asiaa, jotka ovat meille ihmisille tänäkin päivänä ajankohtaisia. Voidaanko meidät hyväksyä sen jälkeen, kun olemme tehneet jotakin sellaista, josta emme voi olla ylpeitä? Edelleen minulta kysyttiin, että mistä raamatun kohdasta saarnaat mielelläsi. Tällaisia raamatun kohtia on, on monia. Yksi sellainen on tuossa loppukesästä oleva kirkastussunnuntain raamatun tekstit, jossa kuvataan sitä, miten Jeesus meni opetuslastensa kanssa vuorelle ja siellä tapahtui sitten kummallisia asioita. Mutta vaikka on tällaisia mieliraamatun kohtia, joista mielellään saarnaa, niin on minulla myöskin sellaisia pyhäpäiviä mielessä, joiden raamatun kohdat ja teemat ovat itselleni tosi vieraita. Yksi sellainen sunnuntai on myöskin loppukesästi ja siinä puhutaan isännästä tai, tai tällaisesta työnantajasta, joka antaa omille palvelijoilleen rahaa. Hän antaa sen näille palvelijoilleen ajatellen ja toivoen, että nuo palvelijat sitten pystyvät tuottamaan tuolla rahalla jotakin. Sitten tuossa kertomuksessa kerrotaan siitä, että miten hän, joka oli saanut paljon, niin pystyi tuottamaan isännälleen hyvää, pystyi antamaan hänelle takaisin hänen omansa korkojen kerran. Mutta sitten siellä oli se yksi, se yksi sellainen, joka pelkäsi isäntää ja pelkäsi isännän vihaa niin paljon, että hän ei uskaltanut tehdä tuolla rahalla mitään, vaan hän pisti sen pussiin ja kaivoi maan poveen. Ja kun isäntä tuli, niin hän nosti sitten rahan esiin ja antoi sen isännälle takaisin. Ja aika ihmeellisellä tavalla tuossa raamaton kertomuksessa puhutaan sitten siitä, että isäntä suuttui tuon palvelijan käytöksestä. Ja hän myöskin, hänen myöskin kerrotaan antaneen tuon kaikkein heikoimman palvelijan käyttöönsä saaman rahan sille, joka oli pystynyt tekemään rahoilla, hänen antamillaan rahoilla mahdollisimman suuren voiton. Tämä on itselleni jotenkin vaikea raamatun kohta sen tähden, että jotenkin on vaikeaa ymmärtää sitä, miksi Jeesus nimenomaan antaa mammonan sille, jolla on jo entuudestaan paljon, ja sillä, jolla oli vain vähän, häneltä otetaan poiski se vähäkin. Mutta toki tässä kertomuksessa on monia sellaisia näkökulmia, jotka, joista on mukava ja hyväkin saarnata meille tämän ajan ihmisille. Edelleen minulta on kysytty kysymys, että miksi kirkko maalistuu jatkuvasti unohtain kaikki sellaiset raamatun keskeiset opit, joihin sen elämän kuitenkin pitäisi pohjata ja perustua. Olen kysyjän kanssa huolestunut, jos maalistumisella tarkoitetaan sitä, että kirkko todella unohtaa raamatun ja tekee omia elämän ja uskon sisältöönsä liittyviä ratkaisuja jonkun muun kuin raamatun esimerkiksi yleisen mielipiteen mukaan. Raamattu on luterilaisen käsityksemme mukaan uskon ja elämän ylin ohje. Palaankin tässä kohtaa ehkä alussa mainitsemaani kokemukseen kirkolliskokouksesta. Toisaalta olen huomannut, että se mitä me usein ehkä kutsumme maallistumiseksi, sen taustalla saattaa olla paljonkin paneutuvaa ja rehellistä raamatun tutkintaa ja tulkitsemista. Tällöin puhun tietysti erilaisista kristillisyyden näkökulmista tällainen maalistuminen, joka näkyy esimerkiksi siinä, että perinteiset hyvät arvot ja tavat joutuvat uudelleen arvioinnin kohteeksi. Kyse ei aina ole maallistumisesta, joka tulee jostakin kirkon ulkopuolelta vaikuttamaan, vaan me käytämme sanaa maallistuminen joskus myös kuvaamaan toisenlaista itsellemme vierasta, raamatun tulkintaa ja sen kautta syntyneitä ihmisten ajatuksia. Kyse ei ainakaan aina ole siis maalistumisesta, raamatusta poispäin joutumisesta, vaan raamatun tekstinä sanoman uudelleen tulkinnasta nykyajan keskellä. Itseen rohkenisi asettaa erilaisia raamatun tulkintatapoja kovin vahvasti vastakkain. Enemmänkin ajattelen, että me pääsemme lähemmäksi sitä totuutta, jota me kaikki tavoittelemme, erilaisten tulkintojen keskinäisen vuorovaikutuksen ja arvostamisen kautta. Ehkäpä nyt on tullut aika, jolloin meidän on siirryttävä totuuden omistamisesta, Totuuden jakamiseen on siirrettävä ajatuksesta, minä tiedän kaiken, ajatukseen, minä tiedän jotakin ja tuo toinen ystäväni tietää jotakin. Ja opiskeluaikanani kerrottiin myöskin esimerkkejä siitä, millä tavalla raamattua ei pitäisi lukea. Yksi klassinen esimerkki oli se, kun joku opettaja kertoi henkilöstä, joka oli elämässään joutunut vähän sivuraiteille. Elämä ei hymyillyt. Tuntui siltä, että ei ole tulevaisuutta. Ja silloin tuo ihminen vähän niin kuin viime hädässä etsi käsinsä raamatun ja ajatteli, että hän etsii Jumalan vastausta tähän elämänsä suuriin kysymyksiin nyt raamatun sivuilta. Ja hän päätti tehdä sen niin, että hän aukaisee tuon raamatun summa-mutikassa ja pistää sormensa johonkin kohtaan, ja siinä kohdassa Jumala puhuu hänelle. Niinpä hän aukaisi raamatun, pisti sormensa sen sivuille, ja luki, mitä sormen alle oli kirjoitettu. Siellä luki, Juudas meni, ja hirtti itsensä. Tuo masentunut ihminen ajattelee, että tämä ei voi olla Jumalan sana hänelle. Tämä ei voi olla Jumalan tahto siinä tilanteessa, jossa hän oli. Ja hän päätti toistaa tuon, tuon samalla metodilla tuon, vastauksen etsimisen raamatusta. Hän aukaisi raamatun uuden aukeaman kohdalta, laittoi sormensa ja Luki mitä sormen alla oli kirjoitettuna. Siellä luki, mene ja tee sinä samoin. En tiedä, vakuuttuiko tuo henkilö Jumalan vastauksesta. Toivon mukaan ei. Sillä raamattu ei ainakaan useinkaan puhu meille tällä tavalla. Jos me juutumme yksittäisten raamatun kohtien pohtimiseen, tai pyrimme noudattamaan niitä aina kirjaimellisesti ajattelematta, sitä ympäristöä nuo sanat on sanottu, tuo raamatun lukeminen saattaa olla meille ihmisille jopa tuhoisaa. Raamatun keskushenkilö on Jeesus. Ja me voimme etsiä raamatusta, sitä, mitä Jeesus merkitsee ja mitä Hän haluaa sanoa meille. Rohkaisenkin tässä lopuksi sinua etsimään nimenomaan Jeesusta. Ja jos jokin sellainen yksittäinen hänestä kertova kohta Raamatussa onkin vähän vaikeasti ymmärrettävä, jatka silti etsi ja katso. Luo sellainen kokonaiskuva siitä, mitä Jeesus menee ihmisille Jumalan poikana merkitsee. Ja kun sinä etsit tällä tavalla Raamatusta Jeesusta voit olla varma, että Jeesus etsii myös sinua. Kehoitan ja toivon, että jaksat ja haluat ja voit ottaa raamatun käteesi. On hienoa, että meillä on mahdollisuus lukea raamattua, mutta raamatun käteen ottamisessa sen lukemisessa on aina riski. Ja se riski on se, että voit joutua vuoropuheluun Jeesuksen kanssa. Vakuutan kuitenkin ihan oman kokemukseni perusteella, että tuo riski kannattaa ottaa. Tällaisia kysymyksiä raamatusta oli Facebook-sivujen kautta minulle esitetty ja vähän noiden kysymysten pohjalta niitä laajentain. Olen nyt ajatuksiani kertonut sinulle raamatusta ja raamatun käytöstä. Jos tämä ohjelma herätti jotain lisäkysymyksiä tai keskustelun halua, niin etsi joku itsellesi tuttu ja luotettava henkilö ja jatka keskustelua. Toki voit ottaa yhteyttä myös minuun. Kiitos kun olit seurassani. Ensi kertaan. Hei!